Teatteri Taimen on perustettu vuonna 2002 ja me halutaan puolustaa nuorten näkökulmaa aina vaativammassa maailmassa. Ja tuoda esille asioita, jotka voi olla vaikeita, mutta just sillä tavalla, että niistä sitten haluaakin keskustella jälkeenpäin. Että meillä on sekä tarhaesityksiä, mutta sitten se painopiste on alakoulu, yläkoulu ja lukio. Ja kierrellään ympäri Suomea. Niin oikeastaan siitä lähtien se on tämä kipinä lähtenyt. Ja sitten 15-vuotiaana mä sitten vahingossa löysin teatterin mun isän kautta, joka on näyttelijä. Ja yhtäkkiä vaan niin näin valoa. Niin siitä lähtien. Mä olin pelannut jalkapalloa kauan ja sitten mä loukkaannuin ja joudun olemaan pois pelikentiltä. Ja mä olin joskus tehnyt vähän teatteria. Sitten oli semmoinen nuorisoharrastajateatteriryhmä, sitten pyysi mut mukaan. Ja sitten mä huomasin, että tämähän on hauskaa. Erittäin hauskaa, koska sä voit ilmaista itteesi ja siinä tulee myöskin asioita, että sä saat ottaa vastuuta ja sä voit myöskin käsitellä omia asioita. Siinä lähti semmoinen kipinä syttymään ja sen jälkeen mä oon tehnyt vähemmän tai enemmän teatteria ja sitten onneksi pääsin sisään teatterikorkeakouluun ja sitten sen jälkeen niin mulla oli kyllä heti niin, että mä haluan tehdä jotain hyödyllistä teatterin kautta, tehdä jotain nuorille. Ja sehän on, teatteri on hyvä keino vaikuttaa ja herättää kysymyksiä ja ajatuksia. Se on isäni! Terve! Hän myy sekä edestä että takaa! Prostituutio ei ole ok. Sanokoot tuhkamunat mitä tahansa. Niillä ei ole henkistä kanttia aikuisiin suhteisiin oikeiden naisten kanssa. Mamma hade rätt. Men inte förstår ändå varför bara köparen är kriminell, inte den prostituerade. Esitysten teemat on sellaisia, mitä sit voi niinku käsitellä koulussa ja auttaa parhaimmassa tapauksessa myös opetuksessa. Ja se tärkein asia on herättää kysymyksiä. Joo. Niin, että nuorisot alkaa sit ajatella, että mitkä on ne, että teatterin perimmäinen tehtävä ei ole antaa vastauksia, vaan herättää kysymyksiä. Siis, en mä tiedä, mitä mä tuun kattoo. Meille sanottiin, että tämä käsittelee seksiä ja mitä kaikkea pornoa. Joo, ja mä mietin, no niin, rekillä. Sinäkö tämä tilasit mennä? Mäkin mietin, että miten sä jotain toteuttaa tässä. Tai siis se oli tosi hauska. Mä en odotin, että tulee jotain vähän erilaista. Mut sitten tää oli aika virkistävä, tosi kiva. Ja sitten seuraava yllätys. Mä jotenkin... Tai sitten täällä oli 2 miestä ja peruukit. Niin muista oli hirveän hauska sekin, että aina vaan paranee. Että jes, että kaikki menee rikki mun ennakkokäsitykset, niin se oli hirveän hauska. Ja sitten mä pidin tästä tosi paljon. Kiitos. Siitä vaan kun sä sanoit, että tiesitte suurin piirtein tämän teeman. Niin yleensä tytöt tulee saliin silleen, että no ja, mutta pojat katsoo silleen, että mitä te voitte meille opettaa? Sä tiedät aikuiset, ja miten ne jauhaa, että alkoholia ei saa juoda, eikä polttaa, eikä harrastaa seksiä ennen kuin jotain 30? Jaa! Meillä on tosi hauskaa, että me saadaan myös niin hyvä kontakti näihin nuoriin miehiin, koska niillä on vähän paksumpi sellainen suojakupla kuin mitä nuorilla naisilla on. Mutta niin kuin tässä alussa jo kaverit totesivat, että voiko tuolla nukkua, ja jälkeenpäin, että tämä oli tosi hyvä. Joo. Ja se on hienoa, että koska meillä on sellainen ajatus, että meidän mielestä aikuiset ovat tylsä yleisö. Ja syy, miksi mä sanon näin, on se, että lapset ja nuoret, ne reagoi heti, jos ne ei saa siitä näytelmästä mitään irti. Se ei tarkoita sitä, että se saisi olla taiteellinen esitys. Mutta aikuiset, kun ne katsoo esitystä, josta ne ei saa mitään irti, niin ajattelee, että tämä on suhta taidetta. Siksi tämä on vaativa yleisö. Ja siksi on äärimmäisen mielekästä, että te piditte siitä. Koska meillä on harjoituksissa välillä, kun me tehdään, niin meidän ohjaa on silleen, että hei pojat, vauhtia. Ei, tämä on tarpeeksi. Ei, koska nykypäivän nuorilla ajatus kulkee aika nopeasti. Hän on aina oikeassa siitä, että me saadaan olla aika nopeita, koska
tänään pari kohtaa, niin mä katson, että ei helkkari, meidän pakko laittaa vielä yksi vaihe lisää, koska ne on kohtaan, ne on edessä. Ne on edellä. Ja sit mä laitoin hieman vauhtia lisää, ja sit mä huomasin, okei, no nyt ne alkaa nauraa vielä enemmän. Eli se on hauskaa myöskin, koska se on niin. Teatteri pitää olla just se, että tehdään tässä tilassa näille ihmisille, jotka tulee katsomaan. Totta kai se on haastavaa, ja mitä sä sanoit, että pitää harjoitella ja sitä pitää tehdä. Ja sitten pitää halua tehdä tätä teatteria näille nuorille. Se on myöskin, pitää olla se kipinä, että haluaa tehdä sen. Mun ei ole koskaan tarvinnut edes selittää mun faijalle, että mä oon feministi, mutta juman kekka, mitä minun pitää selitellä joka paikassa sitä, etten juo viinaa. Tässä maassa porukka vetää hernepussin nenään, no se halua heittää perseitä olalle every chance you get. Joo, me ollaan tosiaan nyt monta vuotta tehty just se, että kuitenkin se rakkaus yleisöön täytyy olla. Varsinkin lapsille ja nuorille ei voi niin kuin teeskennellä. Se täytyy olla niin kuin suurella sydämellä. Mun viina-ongelma ei ole se, että mä juon. Mä en juo. Ja se on muille ongelma. Ei mulle. Asia selvä. Asia selvä. Miltä teistä itsestä tuntuu vetää näin pienellä porukalta, että on 2 ihmistä lavalla? Miltä se tuntuu? No, hyvältä. Mehän esiinnytään aika erilaisissa paikoissa, liikuntasaleissa, urheiluhalleissa ja sitten auditorioissa ja tällaisissa tiloissa. Niin, tämä oli aika hyvä ryhmä. Meillä on sellainen sääntö, että korkeintaan 300 per esitys on aika hyvä määrä, koska muuten ne sitten takarivit helposti jää sen niin kuin tilanteen ulkopuolelle. Mutta tämä, niin kuin huomasit, toimi hyvin täälläkin. Me kyllä saadaan esitys pystyyn vaikka ulkohuusissa, jos pyydetään. Oliko sun kysymys se, että myöskin, että miten on, kun on 2 näyttelijää? Niin, kun vaan 2. Mun mielestä se on hauskaa, se on hyvä tapa tehdä teatteri, koska se on vähän niin kuin, mitä mä sanoisin, että näyttelijä joutuu laittamaan itsensä likoon. Kun näkee käsikirjoituksen, että se on 24 roolia, ja sitten alkaa funtaa, hei, mitä me tehdään täällä. Että se tarina pitää olla hyvä, ja sitten pitää näyttelijät saada luoda sitä, tai viestittää sitä tarinaa. Tämä on teatterileikkiä, mitä me tässä tehdään, ja yhteispeli täytyy toimia. Mutta se on myöskin niin kuin teille yleisönä mielekästä. Te saatte niin kuin ravintoa teidän mielikuvitukselle, kun me heittäydytään roolista toiseen, niin se on vähän, että otetaan keppiä ja sitten sillä mennään. Ja sehän on riittää, kun se toimii. Ja sehän on hanska, niin se on ihan riittää. Ja sehän on paljon mielenkiintoisempaa katsoa, miten te vaihatte rooleja. Loistavaa, koska tämä on meidän teatterin niin kuin perusajatus, että vähällä tavaralla ja se tarina on se keskeinen juttu ja meidän keskeinen yhteistyö. Ja, koska se tosiaankin, tämän päivän nuorilla on paljon mielikuvitusta, äärimmäisen paljon, vaikka jotkut haluaa väittää toisin. Ei opettajat, jotkut toisin. Mahdollisesti. Kiitoksia, teatteri Taimini. Kiitos. Kiitos. Kyllä.